Joo, tässä taas. Britanniassa uusi pääministeri ja siellä oleva hallitus teki niin kuin sellaisen taloudellisen muutoksen sinänsä, että veroleikkauksia ja lisää velkaa sinänsä. No, kyllähän tässä tietynlainen tavalla ymmärtää, että veroleikkaukset ehkä houkuttelisi lisää yrityksiä ja muita vastaavaa, että ne kannattaisi tehdä, mutta sitten tämä homma pitää kattaa lisävelalla sinänsä. IMF sanoo, että hei, pyörättää päätöstä ja muita vastaavaa, kun punnan arvo vähän romahti sinänsä. Tai se romahtaa vähän nopeammin kuin muut valuutat sinänsä. Inflaatio kiihtyy ja korot nousee sinänsä, että tämä on mielenkiintoinen tilanne. Tähän oli tämä minibudjetti, niin kuin sanoi, että jossa elvytetään sinänsä. Eli otetaan vaan sitä velkaa vaan lisää ja printataan vaan sitä rahaa. Eikö se tässä historian saatossa puntahan on menettänyt, onko se 99% vai enemmänkin arvostaa? Eli mitä nyt tähän lisää vaan? Lisää sitä inflaatiota, sillä pärjää. Nyt se on kai jotain 10% ja nousee siitäkin. EU:ssa se taisi just saavuttaa se 10% rajan, että perässä tullaan. Mutta tässä on aika mielenkiintoista se katsoa, miten Britannialle oikeasti käy. Siellä energiaköyhyys ja se energiapula, mikä siinä maassa on. Vaikka nyt on kumottu niitä kaasuesiintyminen, mitä säröityksellä saadaan. Yhden muita energialähteitä, mitä se yrittää nyt saada, koska energiahinnat on noussut. Koska Britanniahan vie jossain määrin energiaa, vaikka sen öljy- ja kaasulähteet, mitkä oli aiemmin käytetty, on ehtynyt, eikä uusia tullut tilalle. Ehkä tämä pakottaa heidät rakentamaan niitä, mutta siihen menee vuosi pari ennen kuin ne täysin toimii. Mutta tämä inflaatio ja korkojen nousu, no, kun punta tipahtaa, vientituotteet tulee kalliimmaksi ja sitten kun kansalaisilla käy vähän ahtaammaksi, kun raha ei enää riitä. Ja se energiaköyhyys on oikeasti ikävää siellä. Ja britannialaiset talot, jos tulee kylmä talvi, niin no, ne ei pidä niin kovin hyvin. Eli siinä on sitä, että mitä tehdään, ja siellä on jo niin kuin sellaisia, no, mitä ajatuksia, että jätetään maksamatta kaikki sinänsä. No, siihen se valtio tarvitsee sitä velkaa ottaa lisää, että maksetaan se, että ihmiset pysyy lämpiminä. Tai koska ne muuten tulee ongelmalliseksi. No, Britannia antaa ensimakua. Mitä tulee tapahtumaan. Mä en tiedä, kuinka paljon se on edellä, muutamia kuukausia, vai onko se vuoden vai enemmän. Kukaan ei oikein täysin osaa sanoa. Mutta Britannian talouskriisi ja energiakriisi ja muu vastaava, miten siellä kansa lähtee käyttäytymään, antaa oikeasti ensimakua, mitä tulevan pitää. Niin kuin muualla Eurooppaa, ei välttämättä Suomeen. Meillä, niin kuin olen sanonut, energiaomavaraisuus on kohtalaisella tasolla ja talomme on eristetty ja ihmiset ehkä selviää jossain määrin. Reille ei tunnu ihan täyttä sotkua jostain syystä. Mutta Britannian tilanne, valuuta-arvo syöksyy nopeammin kuin muut, inflaatio kasvaa ja korot nousee. Koska inflaatiota yritetään torjua, mutta silloin ihmiset vaan, että lainaa ja muuta ei saa ja sitten se on kalliimpi maksaa. Katsotaan nyt, saadaanko tässä nyt sodan lisäksi sitten se energiakriisi ja taloudellinen kriisi kohtapuoliin tulemaan. Britannia voi olla ensimmäinen niin sanotusti eurooppalaista maista, joka menee täysin tähän energiakriisiin ja talouskriisiin. Turkkihan on vähän siellä etunojassa jopa Britanniasta, mutta no, kaikki ei laske sitä eurooppalaiseksi maaksi. Joten katsotaan. Britannia antaa ensimakua, mitä on tulossa. Ja kaikki ei välttämättä tykkää siitä. Aina voi mennä pahemmin. Tässä kaikki. Jatkuu.